pikaohje Google Meetin käyttöön. Saat kutsun sähköpostiin, jossa on linkki. Linkin lisäksi kutsussa on varajärjestelmänä puhelinyhteysmahdollisuus. Olennainen tieto on se, että suositellaan kolmea tärkeintä käytettyintä selainta, Chromea, Safaria ja Firefoxia. Chrome niistä on varmakäyttöisin, koska on Googlen omaa tekoa. Kun on klikattu linkkiä, tullaan välitilaan, jossa määritellään, onko sisään mennessä äänet ja kuva päällä. Kun kutsu päästä sisään on hyväksytty, tullaan itse Meet-tilaan. Ja näkymä vaihtelee sen mukaan, miten webinaarin pitäjä on ympäristön kallustanut. Tässä tapauksessa esillä on Erkan tekemä ensimmäisen webinaarin diasarjan ensimmäinen kalvo. Näytön alalaidassa näkyy mikrofoni ja videon kuva. Ne ovat nyt pois päältä ja klikkaamalla niitä ne pannaan päälle. Keskellä on puhelinluuri, jolla poistutaan istunnosta. Videokuva vie kaistaa, joten käytetään sitä harkitusti. Näytön oikeassa alareunassa on käyttäjän oma nimi, josta avautuu pieni valikko, josta jaetaan näyttöä, joko koko näyttöä tai ikkunaa. Se tilahan on juuri käytössä. Ja sitten kolme pistettä ja sieltä löytyy sitten koko joukko lisää asetuksia, joista tässä näkyy webinaarin pitäjän vähän laajempi valikko. Jokaisella on kuitenkin asetukset ja se on tärkeä kohta. Klikatkaa sitä, testatkaa toimiiko ääni ja mikä on se äänilähde sekä mikrofonilähde. Ja sama juttu videon osalta. Jos äänet ei kuulu, niin tänne säätöjä tekemään. Kun kaikki on valmista, niin sitten katsotaan seuraavaksi oikealle ylös. Sieltä löytyy lista osallistujista ja chat-palsetta, jota voi käyttää esimerkiksi luentojen aikana viestintään. Sen pituinen se. Toivotaan, että tarinalla on hyvä loppu. Se selviää maanantaina.